Jarkko. Mitä? Mitä sä teet? No mä nyt tässä editoin tätä mun videon kakkososaa. Pitäisköhän sun vaan lopettaa noitten videoiden tekeminen? Häh? Se sun edellinen video oli ihan paskaa. Siis mitä? Kuvitteleksä mukaan, että joku jaksaa katsoa 20 minsaa, kun sä selität sun omista ongelmistas? Mä vaan ajattelin, kun mä oon pitkään aikaan tehnyt videota ja sitten siellä on paljon semmoisia katsojia, jotka ehkä haluaa tietää, että niin kuin mitä mä oon viime aikoina tehnyt ja mitä mä aion tehdä. Mitkä katsojat? Ei ketään kiinnosta noi sun jutut. Voisinko mä nyt vaan tehdä ihan rauhassa tätä videota? Sopisiko tämmönen? Voisitko edes vähän trimmata noita sun kulmakarvoja? Ihan saatanan ruman näköinen, kun tosta harottaa noita karvoja joka suuntaan. Ootko milloin ajatellut käydä hammaslääkärissä? Ihan vitun ruman näköinen toi sun toinen etuhammas, kun se on ihan eri värinen kuin toi toinen. Kukaan ei vittu tykkää susta, Jarkko. Oi vittu, kun kuuluu jo ääniä päässä. Hei katsojat, pistäkää peukku ylös ja ootte sitä mieltä, että Jarkko on ihan pellejätkä. Nyt on sitten lauantai-ilta ja oppilasviikkohan päättyi. Toki onhan täällä oppilaita vieläkin, mutta päätin sitten uusiin seikkailuihin lähteä ja tuli tommonen kuvaustakki. Mä oon halunnut semmoista kokeilla ja ehkä ostaa itselleni semmosen, niin mä nyt sitten kokeilin sellaista. Nyt on taas saatu kyllä sitten uutta jännitystä tähän elämään, että lähdin tämmöisellä kuvaustakilla kokeilemaan ja aluksihan mä olin kunnianhimoisesti menossa tommoselle 7V flatsille kuvaajaksi, mutta kun mä rupesin tätä takkia laittaa päälle, niin tajusin, että miten monimutkainen juttu tää on, niin lähden ensin yksin. Koko ajan pitää keksiä kaikkia uusia juttuja, että varmasti kuumottaa mahdollisimman paljon. Ja olihan tonkin takin kanssa kaiken näköistä. Siinä oli remmejä ja muita vaikka kuinka paljon. Ja jos olisi oma tommonen, niin voisi tehdä omat säädöt helposti, mutta piti vähän muiden tekemillä säädöillä sitten hypätä. Kävin siinä ensin hyppäämässä yksikseni. Muuten ihan jees, mutta avaaminen on aika vaikeaa tommosen kanssa, kun siinä on se iso siipi ja pitäisi jotenkin päästä avausasentoon. Sitten mä ajattelin, että mä olisin hypännyt toisen yksin, mutta sitten mä löysinkin itteni kuvaamasta tandemia. Ei ollut toki mikään virallinen tandemkuvaus, mutta pääsin yhden tandemin harjoittelemaan siinä. En ollut kyllä riittävän lähellä siinä ja oli se liikkuminen vähän vaikeaa vielä. Sitten oli kolmas hyppy, niin käytiin Kamilan kanssa hyppäämässä. Kamila hyppäsi freestylea ja se meni kohtalaisesti, mutta siinä vaiheessa kun Kamilla veti niin kuin jalat alaspäin ja stand-upia, niin putosin vähän kyytistä, mutta huomenna käyn vaan varmaankin kokeilemassa uudestaan ja mä osaan ehkä vähän varautua sitten siihen vauhdin muutokseen tai ehkä tehdään vähän helpompi suunnitelma. No sitten illan viimeinen oli tossa vielä tommonen Heimon tähtien 14V Speedstaraa. Että katsottiin Cutaway tuossa pari iltaa sitten, niin sitten se piti käydä tommonenkin tekemässä. Taas kuumotti tietenkin ihan vitusti, koska en mä nyt tommostakaan ole ikinä tehnyt, mutta se meni kohtuudella. Ei me nyt ihan saatu sitä kuvaa kasaan, mutta ei ollut kuitenkaan hengenvaarallista.
No niin, nyt on maanantai-aamu ja ensimmäinen viikko tästä meikäläisen eteläreissusta on nyt sitten ohi. Ja tosiaan eilen oli semmonen päivä, että oli aika paljon porukkaa kerholla ja nyt iski nuo toiminta-aikarajoitukset tähän uttiin, että aamulla oli se aamureissu tuonne Lappeenrantaan. Mä en nyt sinne lähtenyt. Sitten tässä päivän aikana pari hyppyä ehdittiin hypätä, että käytiin tuossa sitten vähän, oli ensin Eeva Monikan kanssa kahdestaan hypättiin vähän vertikaalia ja sitten sen jälkeen vähän isommalla porukalla ja ihan hyviä hyppyjä oli. Siinä se tuli yksi keikka, niin oltiin tuolla Metikössä vähän etsimässä niitä rojuja, niin siinä sitten ei enempää ehtinyt hypätä ja tosiaan oli niinku ihan hulluna porukkaa ja 5 piti jo lopettaa eilen tuo toiminta, niin se jäi nyt sitten 2 hyppyyn, mutta ihan hyvä viikko, että alkuviikossa tuli paljon niitä oppilaspudotuksia ja sitten tossa tosiaan ehdin vähän noita free fly hyppyjä myöskin hypätä ja kävin sitä kuvaustakkia myöskin kokeilemassa, että alkaa muuten onnistumaan sillä kuvaustakilla, mutta avaukset on vielä pikkusen vaikeita, että pitää vielä vähän treenailla. Mutta tässä näyttää, että viimeiset tässä pakkailee tavaroitaan ja alkaa kohta suuntaamaan loputkin tonne Immolaan päin, että hommat jatkuu siellä sitten. Että eiköhän tästä nyt itekin. Mitä? Onko ajatellut, että pitäisi varmaan vaihtaa tohon Corollaan tuulilasin pyyhkiät? Oli ihan vitun ruman näköinen se pätkä, missä sä vetelit siinä vesisateessa ja ei ne pyyhkinyt mitään ne vehkeet. No joo, vaan siis kun en mä vaan niinku ehtinyt vaihtaa. Oli muuten ihan törkeen ruman näköinen se, kun sä olit siellä lentokoneen kyydissä ja sen lentokoneen potkuri oli samassa synkassa sun kameran frame ratein kanssa. Vittu kauheen näköistä matskua. Hei nyt vittu oikeesti, kuka vittu sä oot? Mä oon DJ Klunssi. DJ Klunssi? Mä oon se osa sun persoonallisuutta, jos on luonnetta ja munaa. Ilman mua sä et ois mitään. Ei siis mitään vittua, sehän oli siis, että DJ Klunssi on semmonen läppä, että mä käyn yhden DJ-keikan heittämässä sillä nimellä. Soitan vähän happoteknoa ja sitten unohdetaanko juttu. No mistähän kuule luulet, että se idea alun perin edes tuli? Ai siis oliko se niinku sun idea? No tietenkin se oli mun idea. Jahas. Joo. Pitää varmaan, sitten kun pääsee tästä takaisin Ouluun, niin mennä jollekin terapeutille vähän juttelemaan, että eihän tästä nyt tuu vittu mitään tästä hommasta. Eiköhän tämä videon kakkososa ole tässä, että palaillaanpa asiaa sitten, kun mä pääsen tonne Immolaan. Jarkko, sä oot ihan paska jätkä.